Hei! Tänään kerron sinulle, mitä rekrykoulutukset on, miksi niihin kannattaa hakea, miten niihin haetaan ja mitä rahaa rekrykoulutuksen ajalta voi saada. Eli rekrykoulutuksethan on työnantajan ja TE-toimiston yhdessä suunnittelemia koulutuksia ja tavoitteena on saada työnantajalle pätevää työvoimaa. Mukana koulutuksessa voi olla yksi tai useampi työnantaja. Ja nämä koulutukset tähtää suoraan työllistymiseen. Ja työsuhde voi syntyä, jos sen koulutuksen suorittaa hyväksytysti. Koulutukset on ihan tosi työelämälähtöisiä ja ne sisältää hyvin paljon työssä oppimista. Kestoltaan koulutukset on jotakin 3 ja 9 kuukauden välillä. Koulutuksia on tosi monenlaisia, eli osa koulutuksista on suunnattu korkeakoulututkinnon suorittaneille ja ne tähtää asiantuntijatehtäviin. Toisissa koulutuksissa taas sitten ei ole erityisiä pohjakoulutusvaatimuksia. Koulutukset löytyy Työmarkkinatorista ja siellä haussa olevista työvoimakoulutuksista. Ja minä laitan suoran linkin tämän videon kommentteihin, jotta pääsette sitten suoraan siirtymään niihin koulutuksiin. Helpoiten löydätte rekrykoulutukset laittamalla hakusanaksi rekry ja rajaamalla sitten itselle sopivan alueen. Kun haet koulutukseen, niin kannattaa katsoa se koulutusilmoitus huolella. Toisinaan hakemus pitää jättää sekä TE-toimistoon että sinne työnantajalle. Ja koulutuksen ajaltahan voi saada ihan näitä työvoimakoulutuksen aikaisia etuuksia. Eli samaa työttömyysetuutta kuin mitä saa työttömältä ajalta, mahdollista korotusosaa ja kulukorvausta. Ja etuuksia voi saada vain, jos on työttömänä tai lomautettuna työnhakijana TE-toimistossa. Jos yhtään kiinnostaa, niin kannattaa käydä tutustumassa tarjontaan. Tämä voi olla sinulle mahtava mahdollisuus siirtyä suhteellisen lyhyen koulutuksen kautta ihan uudelle uralle. Ei muuta kuin onnea hakuun!